Onko nykyajan kehityksen nopeus jättänyt luontoäidin lopullisesti taakseen? Selvittääksemme tämän, haimme luolamiehen tähän päivään. Mutta pystyykö hän vielä sopeutumaan moderniin suomalaiseen yhteiskuntaan? Tästä tulee kyllä niin mahtava show. Meillä on aivan uudenlainen konsepti ja me viedään Tosi TV ihan uudelle levelille. Uga on aivan mahtava jätkä. Siinä on hurjasti globaalia potentiaalia. Just sitä, mitä me haluttiinkin. Meidän aikakonekin valmistui just oikeaan aikaan ja Uga saatiin tänne helposti ja harvittomasti. Uga, laitetaan sulle vähän vaatia. Siis aluksi tämä tuntui ihan mahdottomalta tehtävältä. Mä en ole koskaan tehnyt mitään tällaista aikaisemmin. Yleensä kaikki tapaukset on aika samanlaisia. Niillä on samanlainen tausta. Kun tuottaja kertoi mulle tästä, niin eka mä olin vähän silleen, että ei tää tuu onnistumaan. Se on niin kaukaa se ihminen. Uga, kato. Aluksi oli tosi vaikeet, koska meillähän ei ole Ugan kanssa edes yhteistä kieltä. Oli tosi vaikea saada ymmärtää se, mikä on paita, tai miten paita laitetaan päälle. Mut kyllä se sit siitä pikkuhiljaa huomaa jotenkin, että me ollaan kaikki kuitenkin ihmisiä. Lopulta me saatiin Ugasta kuoriutumaan ihan oikea tämän päivän ihminen. Ihan muchos nachos, kaunis kukkanen. Kyllähän näitä sattuu aina aika ajoin viikonloppuisin, että tulee kyytiin joku isäntä, joka ei yhtään tiedä, mihin ne on menossa, mutta harvemmin niitä tälleen tiistaisin kello 14 osuu kyytiin. Että... Me ollaan käyty täällä läpi. Auto pysähtyy, auto ajaa, auto pysähtyy. En tiedä, oliko kyseessä sitten joku oman elämänsä showpainija vai mikä tämä mies oikein oli, mutta tätä se varmaan se hallituksen uusi alkoholipolitiikka sitten teettää. Millaista työkokemusta sulla on? Hänellä on kokemusta riistanhoitajana ja yksityisyrittäjänä. Mitkä sun vahvuudet sitten on? Vihdoinkin mulla on tilaisuus hyödyntää mun muinais-Suomen opintojani. Siinä oli se yksi työhaastattelijan kysymys, se vahvuudet. Missä mä en ihan saanut täysin selvää, mitä Uga sanoi, joten mä vähän sovelsin. Hän on mahtava tiimityöläinen ja loistava organisoija. Minkälainen palkkatoive sulla? Hän tahtoisi puolikkaan kauriin viikossa. Eiköhän se onnistu. Se Uga oli erikoinen kaveri. Se ei puhu paljon, mutta kuka niitä puhelinmyyjiä muutenkaan kuuntelee? Meillä on jokaisella oma tyylimme, miten me tuodaan asioita esille, ja me kommunikoidaan kaikki eri tavalla. Meillä on kaikissa sisällä se tähti, joka tulee aina esille, kun me päästään kommunikoimaan muiden ympärillä oleviemme kanssa. Ja Uga, se on mun idoli. Uga. Seuraavassa jaksossa, saako Uga Tinder-deitin?